per... E tu se lascia... Niente, te ne... Kohta minun nimi komeilee iltapäivälehdissä. Kuma! Lauta! Ja tänne on tulossa korealaisia neekereitä katsomaan elintarviketehtaan mallia. Jumaa! Lauta! Ja eikö ei lopukaan. Voi jumaa! Voi jumaa! Lauta! No, kyllähän tämä kannattelee myös ihmistä. Älyttömän kivaa, mutta ohje pitää pysyä rentona, aika vaikee, kun tuuli saa pallit lepattaa tämän puvun sisällä. Pledges! Prepare to release! 1, 2, 3, release! Wasn't meant to happen like that!